on mukavaa, kun pääsee esimerkiksi poliisi saatuessa ajamaan ympäri kaupunkia ja olla tosi tärkeä tehtävissä ja olla niin kuin mukana tekemässä historiaa, niin kuin on ollut muutama tapauksessa. On ollut hyviä kokemuksia, pääsee niin kuin erilaisia isojohtajan kyydissä ollut ja mukavaa. Ja mä voin sanoa, että rohkeasti vaan kokeilemaan, että täällä on kyllä kaikki muuta kuin pelkä taksiajo. Tarkoita siitä, että kun satut aamulla töihin, sä otat taksialle ja yhtäkkiä sulle tulee puhelu toimistolta, että hei, nyt otat teidän taksikupu pois, me hakee firman toimitusjohtaja, viet sen tuonne kentälle ja sieltä otat sitten toiset henkilö, viet vaikka joku näytelijä tuonne teatteriin tai kuvauspaikalle ja sen jälkeen hyppäät sitten niinku auto takaisin, me ajamaan valinta tavalliseen asiakkaat, mikä menee taksihommiin normaali, sen jälkeen taas tulee joku puhelu, että taas mentiin jonnekin ja se on se monipuolisuus, minä tarkoitan. Saa olla niinku taksia valilla, saa olla hieno VIP-ajo.